Pekan kun Meitä voittaa. ei ole pakko voittaa. Niin. Ei olla vielä niin hyviä kavereita. Joo. Se on kuitenkin. Mutta on tommonen saatana. Mä laitan sen sun porattivideon YouTubeen. Niistä ihan vaan rauhassa. Mä sanon, kuuluisuutta se kyseenalainen kuuluisuuskin on, että ja sillipä. Tuliskin joskus jengit tuolla Lahden kadulla, kun käppäillä tulis porat jätkän. Mä oon siinä vaan, että hei, onks kynä ja paperi, mä voin kirjoittaa nemmarille. Eikö niin, eikö sä oot ihan niinku tosi niinku rummosia. Mä tiedän sen, mutta halutaan silti sen nimmarin vai mitä sä oot oikein? Miele yleensä on tisseihin kirjoittanut näitä nimikirjoituksia. Niin joo, tulee oikein rokkari. Oikein rokkari meininki.